Mutta nyt me kerrotaan, että miten 2 ihmistä voi tehdä hyvää ruokaa 30. Ja mä tarkoitan hyvällä ruoalla tietysti sitä, että se maistuu hyvältä, mutta vielä enemmän sitä, että sitä syödessä on hyvä mieli. On sellainen fiilis, että tämä ruoka on tehty oikein, oikeudenmukaisesti. Eli me etsitään luontoa ja eläimiä säästäviä ruokia. Mä näytän muutaman kivan kasvisruokasysteemin. Nyt lähdetään katsoa, mitä hyllyiltä löytyy. Parsakaali, todella aliarvostettu, erittäin terveellinen ja maukas, kun se laittaa kivalla tavalla. Härkis, eli härkäpapua. Tätä me otetaan. Yes. Pasta. Marinoitua tofua. Hyvä. Tätä. Ja sitten pataruoka. Nyt mennään tosi kauas toiselle puolelle planeettaa. Tää ei ole todellakaan lähiruokaa. Havaijin pata me tehdään. Puuroriisiä. Aiku ihanalta näyttää. Nam nam. Mahtava kuva tässä riisipuurosta. Aiku monenlaista kauramaitoa. Ja mä otan nyt ihan tätä tavallista kauramaitoa. Tässähän tää mustikkakeitto asuukin. Tää on kaurakermaa. Joo, no niin, katsotaan mitä ollaan saatu saaliiksi. Mun ajatus on, että keitetään pastaa, niin että katkaistaan kahtia, tuo tulee vähän pienempinä puikkoina. Keitetään pastaa ja kun pastaa on keitetty 3 minuuttia, pannaan pilkottu parsa sinne sekaan. Ja tulee pasta, parsa, sekoitus. Ja samaan aikaan tofu. Ensin se on jonkun aikaa ollut talouspaperin käärittynä, että se vähän kuivuu. Pilkotaan kuutioiksi ja paistetaan paistinpannulla. Sekaan punasipulia pieninä paloina ja valkosipulin kynsiä 4 kappaletta. Tulee tosi hyvää valkosipulin kynnen kanssa. Sitten kun parsa ja on valmiita, niin kaadetaan parsa sitä pastasta vesi pois ja parsa ja pasta siihen paistinpannulle, jossa tofu on paistettu. Niin että ne kaikki on samalla paistinpannulla. Ja sitten siihen sekaan päälle kaadetaan tämä kaurakerma ja sitten pannaan vettä tähän kaurakermapurkkiin täyteen ja kaadetaan vielä se siihen pannulle. Ja maustetaan vaikka kikkoman, vähän suolaa, punaviiniä mä oon joskus lorauttanut, se antaa kivan maun. Sitä haudutellaan muutama minuutti, sitten annetaan seistä jonkun aikaa ja siitä tulee 2 ihmiselle itse asiassa 2 ateriaa. Sitten toinen, vielä yksinkertaisempi, havaijin pata, 6 desiä vettä, 5 minuuttia keitetään havaijin pataa. Paistinpannulla ruskistetaan härkistä. Härkistä ei itse asiassa tarvitse paistaa, mutta jotenkin tuntuu vaan kivalta, että sitä vähän lämmittää paistinpannulla. Ja sitten samaan kattilaan tämä härkis. Ja tulee tosi kiva pataruoka. Taas 2 ihmiselle, kyllä tämä mun mielestä 2 ateriaan riittää. Varsinkin jos jälkkäriksi tekee sitä maailman parasta ruokaa, eli riisiä, kauramaitoa, vähän vettä, tulee riisipuuro ja sitten mustikkakeitolla. Mitähän tämä oikein maksaa, tämä koko höskä? Tarkoitus on, että 30 saataisiin. Mennään katsomaan, mitä kassakone sanoo. Nyt kävi kyllä niin, että kun 30 edestä piti ostaa ruokaa, niin ei päästy kuin 22 euroon. Ja se kertoo, että ei ostettu tarpeeksi kismettiä. Mutta ei mennä takaisin kauppaan kuitenkaan, vaan maksetaan ruoat. No niin, tässä on tää 22 euron hyvän mielen kassi. 2 ruokaa arviolta 4 tai 5 päiväksi. Sitten vaan tää ajoneuvo parkkiin. Noin. Kiitos. Nyt on hyvä mieli.